Kirves on kaivettu maahan, rauhan piippu kiertää veriveljeyden siteenä mieheltä miehelle. Ranskalainen diplomaatti Jean Nicot toi tupakkakasvin Portugalista Ranskaan. Hänen mukaansa kasvi sai nimensä Nicotiana tabacum. Nuotiol ei hurtti vanhuksella, jutun puutet ollut milloinkaan. Usein yöhön istui valvehella kertoillen muistojaan. Nysäns yhä sytytellen vain, ja sen kohta taas sen unhoittain. Jo 1600-luvulla tupakka oli löytänyt tiensä Suomeen nuuskan muodossa, mutta ei kestänyt kauankaan, kun jo paperossi oli saavuttanut jalansijan. Ainoaan savukkeeseen sisältyy uskomattoman paljon työtä, kun ajattelemme kaikkia niitä henkilöitä, jotka välillisesti tai välittömästi joutuvat sen kanssa tekemisiin ennen kuin se on valmis poltettavaksi. Kullankeltainen Virginia-tupakka on monien viljelyyn ja jälkikäsittelyyn liittyneiden vaiheiden jälkeen purjehtinut pitkän matkan kaukaisen lännen tupakkaviljelmiltä. Satamamaksut ovat kalliita, laivoilla on kiire takaisin Ulapalle, siksi tupakkapaalit puretaan suoraan odottaviin autoihin, jotka siirtävät ne sitten Hyrylään, Amertupakan varastoihin. Raakatupakkavarastoista siirtää traktori perävaunuinen kulloinkin tarvittavat erät tehtaan suojiin. Kreikkalainen tupakka, toinen Boston-sekoituksen tärkeistä raaka-aineista, on pakattu kankain suojattuihin paaleihin. Virginialainen tupakka sitä vastoin pakattu tynnyreihin. Olisi kuljetusrahteja ajatellen taloudellisempaa, jos tupakkapaalit olisivat nelikulmaisia, sillä pyöreät paalit aiheuttavat kuljetuksissa hukkatilaa. Mutta tällainen paalimuoto on perinteellinen ja aikoinaan käytännöllinenkin. Sillä amerikkalainen uudisviljelijä pujotti vain paalin keskellä olevan reijän lävitse akselin, valjasti vetohärkänsä paalin eteen ja veti sen sitten myyntipaikalle. Mutta jo kauan ennen tupakan tuloa on osto-osasto tutustunut lukuisiin tupakkanäytteisiin. Tämä vaatikin Boston-sekoituksen pääkokilta, diplomi-insinööri Olli Raholalta ja hänen apulaisiltaan tarkkoja, pitkälle kehittyneitä asiantuntijaominaisuuksia. Sillä Boston-maun pysyttämiseksi aina samana, hyvänä aroomina, on eri tupakkalaatujen oltava ominaisuuksiltaan jatkuvasti tasalaatuisia. Ja kun kuljetussuojukset on purettu, ovat niin virginialaiset kuin kreikkalaisetkin tupakkalehdet valmiit aloittamaan monivaiheisen käsittelynsä Boston- ja Milton-savukkeiksi. Kun me sytytämme oman Boston-savukkeemme, niin emme tule ajatelleeksi, että se Boston-aromi, josta me pidämme, koostuu 14 eri tupakkalaadusta, jotka sekoitetaan toisiinsa tarkoin määrätyissä suhteissa. Mutta raakatupakan käsittelyyn sisältyy monia muitakin yhtä tärkeitä vaiheita. Niinpä tupakka on kostutettava oikeaan kosteustilaan, ja Boston-nautinnon lisäämiseksi on tupakkasekoitus vielä maustettava. Ja niin siirtyvät tupakkalehdet iloiseen karuselliin, alkaakseen matkansa pitkin liukuhihnojen vuoristorataa. Tupakkasekote on nyt ehtinyt leikkuriin, jonka veitsenterävät terät leikkaavat sen ohuihin suikaleihin.
vain 10 minuuttia pysyy terä tässä hirvittävässä vauhdissa kyllin leikkauskelpoisena ja sitten se on vaihdettava uuteen tuliterään. Heikoneen käyttäjä, hidastetaanpas hiukan vauhtia, että nähdään miten terä leikkaa. Leikattu tupakkarihma joutuu nyt maailmankuulun Boston-menetelmän nimellä tunnettuihin suurjaksokuumentimiin, joiden kipakka löyly poistaa tupakasta tervaa synnyttävät aineet, ammoniakit, muurahaishapot, pyriinit ja muut epäsuotavat aineet. Näin on tupakka saanut Bostonille tunnusomaisen puhtauden, kuten saunasta tultua, toteaa Boston-menetelmän isä, tehtaan isännöitsijä Veikko Tuominen. Keltaiset tupakkalehdet ovat monien vaiheiden jälkeen muuttuneet kullanruskeaksi Boston-seokseksi. Tupakkasekote on ensimmäisen vaiheen jälkeen siirretty varastosiiloihin, joista se automaattisesti syötetään jokaiseen savukekoneeseen imureiden kautta. Savukekoneiden äärellä on tavaton vilske, vaikkakin joskus saattaa koneessa sattua pieni häiriö. Mutta kun sellainen sattuu kohdalle, tuloksena voi olla muutaman metrin pituinen savuke ennen kuin kone pysähtyy. Kun savuke on saanut ympärilleen paperisen kapalonsa, alkaa sen matkalla lähes päätteessään. Filter Bostonin tie jatkuu kuitenkin vielä filterkoneeseen, jossa savukkeen päähän liitetään suodatin ja kietaistaan tutunomainen ruskea sormus. Jo ennen pakkauskoneisiin siirtoa suorittavat näppäräsormiset naiset tarkastuksen, joka paljastaa mahdolliset koneen rikkeet. Kas noin. Hep, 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 hep. Vain täysin virheettömät savukkeet pääsevät syöttökoneeseen, josta ne 20 savukkeen erissä jatkavat pakkauskoneessa matkaansa valmiisiin rasioihin. Pakkauskoneita on täydellä syyllä sanottu inhimillisiksi, sillä ne suorittavat lähes ilman ihmisten apua niin monimutkaisia tehtäviä, ettei uskoisi, ellei näkisi. Nyt on tuttu Boston-kartonki valmis. Iloisesti se heittäytyy liukuhihnalle lukemattomien kartonkien seuraan. Ja ohjaajat kääntävät limput sotilaallisen tarkkaan ojennukseen, jotta liukuhihnan toisessa päässä odottavat pakkaajat saavat rivistönsä kuljetuspakkauksiin. Boston savukkeet ovat valmiit siirtymään maamme jokaiseen kolkkaan hyvän tupakan ystäville. Amertupakka-osakeyhtiö on suomalaisella pääomalla toimiva ja suomalaiselle yritteliäisyydelle rakentuva yritys. Sen vuoksi sillä ei ole mitään salattavaa niiltä, jotka haluavat tutustua sen toimintaan. Niinpä yhtiö järjestää tehtaalle määräpäivinä niin sanottuja open house-vierailuja. Vieraskäyntejä, joihin kuka tahansa tehtaan toiminnasta kiinnostunut voi osallistua, kuten nämä 12 kansainvälisen työterveyskongressin jäsenet. Tekin olette tervetullut tutustumiskäynnille ja Amertupakka Oy esittää teille avoimin ovin tuotantonsa vaiheita. Hyvää ruokahalua ei ilmeisesti tarvitse toivottaa. Puhtauskin on puoli ruokaa ja vuorojen vaihtuessa ovat pesu- ja suihkuhuoneet ahkerassa käytössä.
Tehdasalueen välittömässä läheisyydessä sijaitsevat työnjohtajien asuntolat, joiden arkkitehtoonisesti kaunis ratkaisu soveltuu rauhallisen viihtyisesti ympäröivän männikkömetsän linjakkuuteen. Tehdasalueeseen sisältyy myös noin 40 hehtaarin suuruinen omakotiasuntoalue, joka on varattu tehtaan työntekijöille. Amerttupakan Boston-torni on kaikkien lentäjien tuttu kiintopiste, sillä koti- ja ulkomaiset lentoreitit kulkevat Amerttupakan tehdasalueen yli. Savukkeiden polttaminen lisääntyy lisääntymistään. 7 ensimmäisen toimintavuoden myyntitaso osoittaa selvästi, että puhtaamman tupakan suosio on astellut sananmukaisesti 7 penikulman saappain ylöspäin myyntikäyrän mäkeä. Tulokseen pääseminen on vaatinut myyntityön lisäksi myös huolellisesti suunniteltua mainontaa nykyaikaisin mainosvälinein. Niin, hyvät herrat, tämänkertaisen neuvottelumme tarkoituksena on käsitellä tulevaa Boston ja Milton savukkeittemme mainosohjelmaa. Minulla on ensinnäkin tässä luonnosehdotus Milton julisteeksi, mutta ennen kuin rupeamme tarkastelemaan sitä, lienee syytä hiukan keskustella televisiomainonnastamme, josta toimittaja Kinnusella on varmaankin jotain kerrottavaa. Nythän televisiomainonnassamme on tilanne sellainen, että oltuamme mukana STV-lähetyksen säännöllisesti. Tulevat ajankohtaisiksi myös yleistelevision lähetykset. Seikka, joka muuten on sangen ilahduttavaa ajatellen koko televisiotamme. Niin, mehän olemme ilmeisesti yhteistyössä molempien televisioverkostojen kanssa. Kuinka muuten mahtaa olla, liikummeko samoissa puitteissa kummankin aseman lähetyksissä? Olosuhteethan pakottavat meidät tietenkin eripituisiin lähetysaikoihin eri asemien kohdalla. Ja ehdottaisinkin, että kuten tähänkin asti, lähettäisimme TES-televisioaseman kautta lähinnä studio-ohjelmia ja Yleisradion televisio-osaston kautta lähinnä mainosfilmejä. Kaupan hyllyltä siirtyvät Boston ja Milton savukkeet tyytyväisten ostajien käsiin. Ja näin on tupakan tie paaleista ja tynnyreistä, sekoitusten, leikkausten ja monien koneiden kautta saapunut päätepisteeseensä. Boston. King size filter Boston. Pikku Boston. Filter Boston. King size Boston. Milton. Soso pojat. Älkää polttako vielä. Boston maistuu myöhemminkin.